Mika Nouta, Jani Haavisto, terve. Ollaan Juhan kanssa, eli tuttavallisemmin piirissä Taimen mies. Ollaan Haukikalassa, kuvakaunissa Merenkurkun saaristossa tänään. Ja nyt tämmönen vinkki katsojille, niin kun vesi rupeaa olemaan sellaista parikymmentä astetta, eikä välttämättä ole niin kuin CR-kalastukselle ihan otollisinta aikaa, niin kannattaa yrittää minimoida ne riskit. Ja ne riskit minimoidaan sillä, että esimerkiksi tuollaisiin haukisädeihin, mitä me käytetään tänään, eli me kokeillaan, tehdään tämmöistä pientä empiiristä tutkimusta, kokeillaan vähän erikokoisia kumeja vastakkain ja vähän kokeillaan ja saadaan tuntumaan Mikadon uusiin vieheisiin. Mutta tänään on tarkoitus käyttää muun muassa 18 senttistä sikarioa ja normaalisti tätä pystyy käyttämään kahdella kolmihaarakoukulla, mutta tänään me tullaan käyttämään Mikadon tällaisia valmisrikejä, missä on vain yksi kolmihaarakoukku. Ja sitten me vielä tehdään sellainen temppu, että me lytätään väkäset tuosta kolmihaarakoukusta. Elikkä se kala on erittäin aktiivinen, se rupeaa usein räpiköimään siinä veneen vieressä, niin se saattaa helposti jäädä koukut käteen tai sitten se menee kalan kiduskaaren ympäriltä, niin saadaan minimoitua riskit. Käytetään mahdollisimman vähän koukun kärkiä ja sitten tehdään vielä niin, että ne koukun kärjet, ne lytetään ne väkäset, jolloin se saa helposti ulos. Niin tuosta tommonen Mikadon valmisrikin, se ei ole sen vaikeampaa, kun se ruuvataan tohon tota shadin nokkaan tai pehmoviehen nokkaan tällä tavalla. Ruuvataan, kunnes se menee noin paljon sisälle. Sitten otetaan, tuossa on tämmönen piikki, ja sitä piikkiä käytetään hyväksi. Se linjataan, se rikisillä piikillä, se painetaan tonne keskilinjaan sisään, ja sitten otetaan koukku. Joko se jätetään roikkuun tällään vapaasti, nyt me kalastetaan kivikossa, se raapii aika paljon kivikkoa, niin me painetaan se koukun yksi kärki vielä tonne sisään. Tämmönen riki meillä on. Nyt täytyy muistaa, että kun voi olla paljon kiloja kahden haukeen, niin se joku käy pyrstössä ja niitä tärppejä saattaa jäädä sinne vesistöön. Ne saa jäädä. Tärkeämpää on nyt se kalan hyvinvointi ja tällä me minimoidaan ne riskit. Eli kun se kala tarttuu tähän, niin me tiedetään, että me saadaan se helposti ja helvarsta tiirrotettu. Tämmöisellä mä kalastan kesäsi. No niin. Siinä on meidän ottipeli tälle päivälle. Hyvin mahdollista.